Ethan, you must trust me. I am here to help. Now go. Joo, joo, sellaista taas on sellaista. Escape into the Metro Train Station, vai mitä sinä nyt luki? Mä oon pelannut metrossa kerran jo, mä en halua pelata uudestaan missään vitun metrossa, on ihan hirveitä paikkoja. Joo, shoveli. No. Mikä juttu tossakin, että toki... Miksei vittu tää voinu helpommin vaan kiivetä roskiksen päältä aidan yli, en tii. Tässä jämekka loida. Tää on hirveetä, tää on ihan saatana, tää on ihan perseestä. Tää on ihan jäätävää paska. Mitä vittua? Kuva. Receiving image data. You're a lucky man, Thomas. I'm still here. Thank God. I thought they would have suspended my lab access. They still might. It hasn't occurred to them yet. I didn't kill those guys. I know, Thomas. Well, I'm not certain what I do or don't know, but I'm pretty sure I still trust you. And that goes a long way. Understood. So, what about the photos? Well, no standing on ceremony then. Hey, Vito. It's a picture of you, Thomas. In your apartment. I remember the hideous sofa from last year's Christmas party. It had to have been taken from across the alley. From within the metro station? It appears so. I'm also seeing smudges across the face of the photo. Locate a good sample and transmit it to me. Nää kaikki, nää jutut vaan tulee ihan randomisti vastaan. Niinku noi valokuvat. En mä ois ikinä tajunnut, että ne siinä ois ollu. Tätäks mun nyt pitää kattoo? So wait, these photos were processed here, somewhere within the station. That would be my guess. Okay. Selvä. Mä kuulin kyllä jonkun äänä. Onks täällä nyt vihu jos? Joo, hyi saatana siellä, me vittu. Oi vittu! Saatana. Vittu, otan sun sorkkaraudan nyt ja... Vittu, että tuo enää ikinä häiritsee. Häh? Vittu, kuulin teet. Vituttaako? Lyökö? Noni. Vittu. Vittu päähän vaan niin saatanasti. Hyi vittu, siitä tulee uudestaan takaa. Mä en halu. Oho. Onks täällä mitään? Vittu, saisis valot päälle tänne. Saisinpa valot päälle. Olisin iloinen. Ui. Ei vittu. Vittu, kummaa mä nyt otan. Otetaan pistooli. Tässäkin vaan satana kuusissa kolme panosta ja vittu täällä vittu kuhisee ja ryöppyä vihollisia. Niitä pitäisi vittu täällä teurastaa sitten tällä vittu pistoolilla ja kolmen panoksen voimi. Ok. Mikä vittu mun pitää nyt mennä? Juostaas vähän sen. No tänne ilmeisesti. Jaa, saaks tätä auki? Ei.
Olisiko täällä mitään kivaa? Healthiikin olis. Me otetaan nyt, kun en mä tänne takaisin painat tulossa kumminkaan. Ellei tarvi tulla sitten, en minä tiedä. En mä usko tarvi. Pitää kumminkin muistaa, että mulla on se taserikin käytössä, että... Hyi vittu, tää on hirveä peli. Vitun puhelin. It's Van Horn. Listen and be quiet. I don't have long. The police are now searching, or more properly destroying your apartment. They seem to have no faith in your innocence. But I am innocent. I know that. You must prove that. One more thing. You have a special talent, a gift that very few of us have. We haven't time to discuss this fully, but trust your instincts. Rely on them. I must go. Okei. Satanan pummi. No vittu, onks sä sitten lasia vasten? Häh? Nee. Tämä... Mä voisin kyllä... Ovo taas toi valmiiks, jos tulee otettua turpoa. Ei vittu, pummi. Saatana! Vittu! Oi vittu, karkuun! Hyvin tuli tapeltua, voi vittu. Säikähdin niin saatanasti. Noni. Motherfucker, tuu tänne sanoo. Mihin vittuun se nyt meni? Onko se täällä huoneessa jossain? Missähän vitussa se nyt on? Siis hyvin vittu, mä kuulen sen, että se olisi täällä huoneessa. Tänään mun kuulokkeet antaa ymmärtää asian silloin. Joo. Hyvin vittu, mä en uskalla jatkaa, saatana. Mä lopetan tähän ja... Jatkan sitten, kun taas uskalla. Morjes. Ja Condemned jatkuu siitä, mihin jäätiin. Voi vittu. Noniin. Täällä oli se ikävä pulsu. Mä säikäsin sitä niin saatanasti. Siis mihin vittuun se nyt on mennyt? Tää on ihan vitun karseeta paskaa lähtee etti jotain saatanan pulosuvaista tai rakennuksesta. Vittu, mä menen suoraan ylös. Hyvä vittu, oliks se tuo? Hei vittu, tää saving vittu! Onnes tää pysähtyy hetkeks, saatana. Hyi saatana. Kylmä päreet. Okei, nyt mennään. On sen näköistä kohtaa, kun hyppää loikkaa jostain naaman eteen, niin se ei oo kovin kivasti sitten pääseks ton. Okei, sinne ei pääse. Mitä? Okei, siellä ei ollut mitään. Joo, ei kyllä täälläkään. Eteenpäin! Mä en tuo nyt ainakaan mitään. Ah, siellä! Mä haluan... Tuu nää pelimusiikit. Ui, haulikko. Mitä kävi pistolin kanssa? Mä otin turpaa. No, tää on haulikko. Tää on haulikko. Tää on ihan eri asia. Tässä on teho ja... Pissaa! Tässä on pistooli tolla vitun tenulla perkele. Kurkataas vielä tänne. Siis tässä on kyllä niin tunnelmalliset musiikit, että... Voi vittu. Kyllä mä en mieluummin kun putkeen sit saatan auta. Jep. Mitä?
Mä tuun perään. No mitä helvetti? Pystytkö mä avaan ton oven tolle äijällä? No pystyn ehkä, mutta en avaa. Tässä on tää leka, mitä me tarvitaan. Täällä on metallinpala. Jep, no. No niin, tulihan se sieltä. Jatketaan. Haitetaan toi valmiiksi, jos tarvii. Noniin. Nyt mennään, eikä meinata. Kentää tuu. Jumalauta. Valot päällä.